Tällä kertaa kysymyksenä on, voiko käyttäjän eli userin tietoihin lisätä metadatoja? Esimerkiksi haluttaisiin lisätä vaikka tietomanager tai paikkatieto, että millä saitilla kyseinen käyttäjä on. Ja sitten jos mennään katsomaan täältä Jiran User Management -puolelta käyttäjän tietoja, tuossa nyt esimerkiksi toi mun tunnus, ja nyt meillä on Jira, joka on kytketty AD:hen, mutta samalla tavalla, vaikka se olisi Jiran sisäinen, niin käyttäjähallinta, niin me ei päästä muuttamaan oikeastaan muita kuin näitä perustietoja tässä käyttäjän osalta. Ja tällainen näkyy sitten kokonaisuutena, eli siellä on muutama kenttä, joihin päästään käsiksi. Oikeastaan ainut tapa, millä voidaan sitten lisätä tieto, niin mehän voidaan luoda Jiraan ryhmä ja sitten käyttää sitä vaan tämän esimerkiksi sen tittelin eli työtehtävän kuvaamiseen. Luodaan semmoinen ryhmä kuin manager ja sitten liitetään se käyttäjä tai ne käyttäjät siihen, mitä tarvitaan. Ja kuten monesti, niin tälläkin kertaa vastaus löytyy sitten täältä Marketplaceista, eli jos Jirassa ei jotain ominaisuutta ole, niin aika useinhan siihen on plugini. Ja nyt mennään etsiä täältä metadata-haulla plugineja. Me myös halutaan selvittää Confluencelle tämä sama, eli ylipäätään jos käytetään Jiran käyttäjähallintaa myös Confluencessa, niin silloinhan tämä ongelma on siinäkin yhteydessä käsillä. Jiran puolelta etsitään, niin löytyy paremmin, koska Confluencen puolella metadata-termillä itse asiassa viitataan niiden Confluence-sivujen ja spacien metadatoihin. Jiran puolella nyt sitten itse asiassa on vain yksi järkevä plugini tähän, Metadata for Jira, ja täältä löytyy, eli me voidaan projektille laittaa metadatoja tai sitten käyttäjälle. Eli tässä on nyt just se, mitä me haetaan tällä kertaa, niin siinä me pystytään asettamaan sille sitten vaikka se title tai job description ja antamaan sille ne arvot. Eli lähdetään kokeilemaan tätä Metadata for Jira pluginia. Nyt ollaan täällä Jiran puolella ja asennettu se Metadata for Jira plugin. Mä laitoin nyt tälle mun käyttäjätunnukselle metadata, eli silloin Jiraan ilmestyy tällainen properties-kenttä ja haluttiin laittaa toimenkuva siihen, manager-arvo, niin näin se voi lisätä. Ja sitten se sama näkyy täällä profiilin puolella, toi oli se ikään kuin administrointipuolen näkymä, niin tänne väliin ilmestyy user properties. Sitten olisi tosi kiva pystyä hakemaan kaikki managerit listalta, mutta se ominaisuus tästä pluginista puuttuu. Eli vähän on jäänyt vajaaksi toteutus. Lähinnä tämä plugini tosiaan niin mahdollistaa sen tietojen lisäämisen siihen käyttäjään, eli jos katsotaan sitä käyttäjää täältä ja sitten halutaan muokata niitä tietoja, niin me päästään täältä Edit Properties -valikon kautta sitten syöttämään administraattorina näitä tietoja. Ja käyttäjä voi myös itse syöttää itselleen näitä arvoja. Se, mihin tätä pluginia varsinaisesti käytetään, niin paljastuu täältä pluginin kuvauksesta. Eli niin kuin sanoin, niin voidaan myös projektien tietoja täydentää metadata-kentillä. Ja silloin voi tietty hakea niitä projekteja esimerkiksi tuolla JQL-kyselyllä, vaikka kustannustietoja tai muita tällaisia. Se, mihin näitä käyttäjämetadatoja tämän pluginin valmistajan toimesta on suunniteltu käytettäväksi, niin paljastuu täältä issue-näkymästä. Eli
Täällä niin esimerkiksi reporter metadatat niin on tuotu tähän ikään kuin rikastamaan tätä issue-näkymää. Ja samalla tavalla me voidaan myös ryhmille antaa metadatatietoa ja käyttää sitä näissä issue-näkymissä. Mutta sellaista hakutoimintoa varsinaisesti ei löydy. Et ehkä se kannattaa tehdä tosiaan ihan vaan Jiran ryhmällä, vähän niin kuin dummy-ryhmä ilman mitään muuta käyttötarkoitusta, niin luodaan sinne ja sitten liitetään ne käyttäjät siihen ryhmään, jolle halutaan se tieto laittaa. Eli siis näin. Tehdään ryhmä. Managers. Lisätään se tänne listalle. Esimerkiksi haulla. Ja nyt sitten lisätään tänne jäseniä. Jos tiedetään käyttäjänimi suoraan tai sitten vaikka haun avulla. Noin. Tuosta timppa mukaan. Ja sitten tässä pitää olla tarkkana, että täällä ei voi sitä nimeä käyttää, yleensä aina sen lyö tuohon. Se pitää olla pelkkä käyttäjänimi. Sen jälkeen saatiin lisättyä timppa sinne, niin nyt meillä on managers-ryhmässä kaksi käyttäjää. Ja tätä voidaan sitten niissä esimerkiksi nyt haun avulla sitten hakea kaikki managers-ryhmäläiset ja nähdä, että täällä on kaksi käyttäjää.